No moi. Ajattelin, että vois kuvata vielä yhden videon ennen joulua. Tätä Sims 4:sta. Äskettäin pelasin tässä vähän itekseni ja ajattelin sitten nyt laittaa kuvauksen päälle. Tässä videossa me voitaisiin lähteä sinne joululomalle. Vähän viettään joulua. Mennään sinne vuorille. Siellä oli niitä vuokratontteja, niin mennäänpä sitten sinne. Miten se nyt tapahtukaan? Tuossa pidä lomaa. Lähde lomalle. Me taidetaan lähteä ihan yksin. Joo. Kutsutaan sitten Taimi, Varpu ja Myrsky sitten jouluaattona sinne käymään. Ok. No niin. Komo repi vuori. En tiedä, sanotaanko se noin, mutta kirjoitetaan ainakin. Elikkä täällä. Vuokratontti. 763 päivältä. Eiköhän mennä sinne sitten. Ja vuokrataan tää mökki viikoksi, eli 7 päiväksi. Mä vähän sisustin tätä uudestaan, tätä tonttia, vähän joulusemmaksi. Laitoin joulukuusta ja joulusia tavaroita tänne. Unohtuiko jotakin? Lomakokemusta parantavia tarvikkeita voi ostaa puhelimella tai postilaatikon kautta milloin vain. Aha. Kiva tietää. Tällainen se sitten on. Tuossa on joulukuusia. En hirveästi muokannut tätä, ihan vaan äkkiä pikkasen muokkailin. Ja sitten tänne mä laitoin ulkosaunan. Tässä oikeasti oli joku takkahuone tai joku sellainen, niin kyllähän se joulusaunaan pitää päästä. Pitäisikö meidän heti mennä vähän... nyt on kyllä ilta. Katselen vähän ympärille. Täällä on sitten tällaista. Tänne vissiin tulee niitä tapahtumia joskus. Tuossa on vessa ja mikäs tää sitten koju on? Tilaa ruokaa. Mitäs kaikkea täällä on? Kuuma vapina kahvi. Voitaisiin oikeastaan tulla tänne.
vähäksi aikaa. Voitais vähän tutustua, jos täällä on jotain uusia simejä, niin niihin sitten. Mene ylös. Mihin nää menee? Niin, täällä pystyy laskettelemaan. Ihan kivan näköistä kyllä täällä. Osta simmikapseli. Mitäs nää sitten on? Osta kuumaa syötävää tai juotavaa. Osta sekasälää. Mitä näissä niinku on? Voitais vähän katella. Osta jotakin. Hermoja rauhoittavaa ihovoide. Lepakon loitonta, ja onko täällä lepakoita? Täältä voi ostaa suksia ja lautoja. Puputabletti. Varjeleva vammavoide. Okei. Mikä tuo simmikapseli oikein on? Mielenkiintoista. Myyntiautomaatin tuotteet jumissa. Ruska tuijottaa konetta ja odottaa simmikapseliaan. Kestää muutaman sekunnin ennen kuin hän ymmärtää julman totuuden. Se ei ole... Mikä? Se ei ole tulossa. Se on jumissa. Ellei sitten... Piste, piste, piste. Voidaanko me... Aha, ravista. Myyntiautomaatin tuotteet ovat ja pysyvät jumissa. Selvä. Vihainen. Ajan hukkaa. Syynä jääräpäinen myyntiautomaatti. Menikö meidän rahat sitten sinne? Ensin se siihen rahat. Sitten se kieltäytyy antamasta tuotetta. No johan on. Mitäs täällä sitten on? Osta kuumaa syötävää ja juotavaa. Katsotaanpa mitä tää tarjoilee. Joo. Keittoa ja pizzaa. Kuuma vihreä salvitee. Kukas täällä menee? Odota. Hiroshi Wada. Onko sä tästä lisääristä tullut? Ainakin tuo nimi kuulostaa siltä, että voisi olla. Jabi. Täällä on lisää tyyppejä. Kado.
Ootte varmaan tästä lisäristä tulleita. Täälläkin on joku nouseva tähti. Sähän oot aika komea. Ja sä oot nuori aikuinenkin. Pitäisikö meidän vähän tutustua sinuun? Sä oot surullinen vissiinkin. Joo. No ei se vissi halunnut jutella meidän kanssa. Kukas täällä menee? Kalle. Kallio. Sä et oo kyllä tullut tästä lisääristä. Täällä. Täälläkin menee tuo vanhus. Vanhus vaan. Tää on tää toinen vuokramökki tämä. Täällä on sitten. Tää karttahomma. Lue aiheesta. Tarkasta päivän villieläintiedote. Mitähän se meinaa? Onko täällä villieläimiä? Olosuhteet. Katso festivaalikalenteri. Ja sekin voitais tsekata. Että mitä festivaaleja tänne on tulossa. Mitäs se kertoo meille? Alueella ei ole tänään voimassa varoituksia vaarallisista villieläimistä, mutta koskaan ei ole pahitteeksi varautua karkotteella. Valofestivaali pidetään naapuristossa joka toinen perjantai. Lumifestivaalia vietetään täällä joka toinen lauantai. Sitten nuoruusfestivaali taas pidetään Vakaban naapuristossa joka sunnuntai. Eli joka toinen perjantai, joka toinen lauantai ja joka toinen sunnuntai. Jep. Mutta hei, lähdetäänpä nyt sinne tänne näin. Voisit ainakin käydä veskissä ja pitäisikö meidän vaan mennä suoraan nukkumaan ja syödään sitten aamulla. No niin, on aamu ja voisit heti tulla syömään jotain aamiaista. Voitais tehdä köyhiä ritareita, olemme kuitenkin lomalla, niin voi vähän herkutella. Noin. Sait syötyä. Vaihappa sun ulkovaatteet päälle ja mä oon ihan hukassa. Missä se on täällä? Voitais mennä ylös. Katsotaan, miten tää toimii. No niin. Oliko se vaan tommona? Siis tosi leima. Mä luulin, että se menis näitä pitkin. Että se näytettäis, mutta täällä joku laskettelee.
Koskettele rinteessä, helppo rinne, lumilautaille. Tää on vaikea rinne, järjetön rinne, keskitasoinen. Otakohan sä sen? Lumilaudan. Tää on helppo taso. Siis ilmestyykö sulle vaan se lumilauta? Ui, kamala. Rusko sai majasta lainalaudan. Mutta se on hieman vääntynyt eikä tunnu luotettavalta. Joo. Lumilautailutaito saatu. Niin justiinsa. Mitä muuta täältä tuli? Lautailukokemuksesta tulee mukavampi, kun ostat hänelle uuden laudan. No joo, voitais kyllä oikeastaan ostaa. Mistä niitä sai? Osta sekasälää. Vieläkö tää on jumissa? Ei oo. Voitais kokeilla tuotakin sitten. Ostetaanpa lauta. No hei, onpa huonot vaihtoehdot. Tai siis värivaihtoehdot. Ostetaanpa tuo kalliimpi. Se pitäisi ainakin olla varmaan hyvä. Joo. Se tuli tänne. Miten mulla on kaksi lautaa? Peruslumilauta. Peruslumilauta. Hei, me saatiin tää kapseli. Avaa simmikapseli. Kerää koko simmikokoelma. Aha. Tää on joku kokoelma. Selvä. Mutta mennäänpä nyt tonne ylös kokeilemaan sitä meidän uutta lautaa lumilautaille toistuvasti ja helppo taso. Ottaa se käyttöön sen laudan, minkä me ostettiin. Miksi otti tuon? Ahaa, tää pitää asettaa. Aseta lempilaudaksi. Niin, otaks sä nyt tuon paremman laudan? No niin. Sujuisko nyt paremmin? Jaa. Mikäs sulla on tää taito? Mikä sulle tänne tuli?
Mitä teen väärin? Syynä surkea lumilautailut suoritus. Niin, lumilautailu. Ei kyllä hirveän nopeaa nouse. Montakohan tasoa tässä on? Jees. Milloin me voidaan tota... tässä lukkeekin. Kolmostasolla pitäisi olla. Nelostasolla ja vitostasolla. Onkohan tässä sitten vaan 5 tasoa? Lumilautaille. Kerran mennään vielä. Kuihan paljon se nousi se taito? Joo. Hei, tuolla on joku maskotti. Mennäpä. Ota selfie. Eikö tämänkaan voi jutella? Shapula? Favuma Scobo. Polenine. Mokosa. Lemtem. Esitä vuoristomuoveja. Mikähän tää on? Ostaa jotain syömistä täältä, jotain iltapalaa. Otetaanpa vaikka pizzaa. Olikos hyvää? Lähetäänpä sitten sinne vuokratontille. Voitaiskohan me soittaa jollekin, vaikka Taimille? Onkohan se vielä nukkumassa? Olin nukkumassa. No, pitäisikö meidänkin sitten mennä pikkuhiljaa nukkumaan päin? Aamulla on taas uusi päivä. Ja aamu sarastaa. Käydäänpä ihan heti niin kuin suihkussa. Sitten kävästään veskissä. Sittenpä. Pitäisköhän meidän kävästä syömässä täällä? Missä se paikka nyt oliko? Täällä. Milloin tää on niinku auki tämä koju? Voitais tulla tänne sitten istumaan ja oottamaan, jos tuo koju aukeis. No niin, mikä sulla nyt on? Sä oot nälkänen. Voisitko auheta? Mä haluaisin tilata täältä ruokaa. Otetaan vielä vähän aikaa. No ei se nähtävästi aukia. Joten pitääkö meidän tyytyä taas tähän pömpeliin? Täällä on vaihtunut nää juusto. Pizza, palaa, kinkku, juusto, voi leipä. Mikä mustaviis hampurilainen. No, otetaan juusto, pizza, palanen, taas pizzaa. Ja sitten tommonen vapinakahvi.
Myyntiautomaatin tuotteet jumissa. Ootko tosissas? Tuppa ravistaa sitä. Miksi tuo koju ei voi aueta? Ravista. Oi. Ai, tuo varmaan sattuu. No, saiksään. Ruhjeilla ja mustelmilla. Just. Voikohan tuon kuolla? Ei kai. Ravista. Eikö vieläkään? Mitä tänne nyt tuli? Läheltä liippasi. Ruska kärsii kovia tuskia. Hän loukkaantui äskettäin pahasti ja voi hädin tuskin kestää kipuja. Ei varmaan kannata enää. Se oli sitten siinä. Koju aukeaa. Tässä voisi lukia, että milloin se on auki. Mutta musta tuntuu siltä, että mä lopettelen tätä kuffausta pikkuhiljaa tähän. Päästiin nyt tänne lomalle ja ollaan täällä lomalla sitten se 7 päivää, eli sunnuntaina varmaan lähdetään sitten pois. Mutta seuraavassa jaksossa sitten varmasti vietetään joulua. Mutta ei kai siinä. Katsotaanpa sitten taas seuraavassa videossa.